No niin, morjesta vaan taas, ja tervetuloa taas Road to Riches 1-sarjan pariin. Tänne me on taas vähän Squad Building Challengeja, eli siis tännehän tuli tossa uusi Squad Building Challenge, eli Marquee Matchups, tai siis näitä on ollut aiemminkin, mutta nämä uudet niinku tavallaan pelit, ja mä oon tehnyt nämä kaikki valmiiksi, niinku nämä on in progress, mutta mä oon niinku täyttynyt nämä jo valmiiksi, ja toi tästä saa niinku draft tokenin, ja sitten saa vieläpä tästä Napolista saa 1500 plus yhden Gold Players Packin, tästä saa yhden Premium Gold Players Packin, tästä saa yhden EPL Premium Players Pack, eli tää on kaiketi semmonen paketti, niinku sama kuin Premium Gold Players Pack, mut siitä tulee vaan Premier League-pelaajia, siinä tulee niinku 3 re-pelaajaa, ja niinku sit joku, oiskohan se 9 muuta pelaajaa, ja sit tästä saa vaan tonnin coinsia ja Premium Silver Packia, ja niinku tää ei ollut kauhean vörttiä tehdä yksinään, mutta niinku, sit kun saa ton draft tokenin vielä, niin kyllä tää oli täysin vörttiä, ja muutenkin mulla oli aika monen tiimin näitä Unreadable-pelaajia valmiiksi, joita pystyin uhraamaan. Ja tähän väliin vielä yksi juttu tästä Bilbaon ja Real Sociedadin tästä Squad Building Challenge, että pieni treidausvinkki oikeastaan. Eli siis tähän challengeen hän tarvii 2 Bilbaon pelaajaa, siellä 2 Sociedadin pelaajaa. Ja mä vähän selvittelin Bilbaon halvimpia toppareita, ja ne on niinku yllättävän kalliitakin. Eli kuten näette, 2800 on niinku, tai 2700 on halvimmat, mutta nämä myy myöskin 2800 aika helposti. Ja mä sitten niinku, tää on eilisiltä kuvattua materiaalia muuten niinku ihan by the way, että mä niinku selostan tähän päälle vaan tän niinku pienen pätkä, mitä tässä tulee. Ja mä sitten pitäisin näistä muutamasta, ja kuten näette, mä voitin niitä aika halvalla niinku 1600 jopa yhden. Että näistä tuli niinku helposti muutama tonni voittoa, plus sain ton yhden Bilbaon topparin tohon tiimiin, mitä mä tarvein sitten myöhemmin. Et niinku, kannattaa oikeesti niinku, näitä Scorpionsia kannattaa käyttää niitä hyödyksi, treidata niiden avulla, esim. Just niinku tällä tavalla. Ja noi kaikki siis myy sen 2800, sitten mä menin Sociedadin toppariin, ne oli vielä kalipeja, näistä mä tein vielä enemmän voittoa. Eli ne oli muistaakseni 4200 olisiko ollut halvin, mutta mä nyt tsekkaan sen tässä ihan kohta, kuten näette. Eli siis niinku, Sociedadin topparit, ne oli, mä niinku tolle Nondre-topparikin, päälle 4000, niinku aika kallista, et näissä oli niinku helposti. Niinku näitten 4200 myy välittömästi, et niinku tossa oli niinku ihan muutama sekunti oli ollut marketissa 4300kin mä sain. Itse asiassa mä listasin muuten 4300 kaikki, ja ne kaikki muuten myi kanssa, et niinku tosi helppoa voittoa. Ja tästä vielä niinku ihan pikainen tsekkaus, kuten näette, mä oon näitä voittanut noin 3000 vähän päälle, et niinku vähän vajaa tonnin voittoa per tommonen Martinez kautta Gonzales, et niinku just tällaista treidausta kannattaa ihmeessä koittaa. Ja sit takaisin live-tilaan, eli tätä on tosiaankin niinku 2 päivää vielä jäljellä. Mä en tiedä toimiko toi enää niin hyvin, me voitaisiin tässä tsekata, ja tää niinku, mä kuvaan tää sunnuntain, tää tulee ulos maanantaina, että kyllä sen silloinkin pitäis toimia, mutta ei ehkä niin hyvin. Mut siis niinku käyttäkää vähän aivojanne, niinku kannattaa oikeesti Squad Building Challengea, jos on jotain pelaajia, mitä tarvii tietysti joukkoista, niillä on helppo treidata. Ehkä snaippaminenkin toimii, mut mun mielestä pitääminen on vielä parempaa. Eli katsotaan vaikka Sociedadin halvimmat topparit, että mitä on hintaa tällä hetkellä, eli toppari, ja sit saiskohan 4100 nyt, että ne on voinut laskea, joo, niin kuin ajattelinkin, 3000, tää on varmaan mennyt jo, joo, niin ajattelinkin, eli katsotaan nyt mikä on se oikeasti halvi hinta ilman mitään markettiklitsejä, eli se on 3800, sille se tulee myymään helposti. Että niin kun, tosi kalliita edelleen, että mä niin kun voin nyt ihan esimerkin vuoksi vielä kerran pidata. Me avataan nyt paketit kyllä tänään jo, siis älkää huoliko sitä. Että 3400 se on niin kun se maksimi, mitä mä olisin valmis piittaamaan. Okei, näitä ei nyt taaskaan ole hirveästi niin kun, että enemmän tehdäkään tällaisia illalla, niin kun nyt on taas kello on 1:30, että ei ole niin paljon pelaajia marketissa, että illalla niitä oli tyyliin koko ajan tuli lisää. Että mä en nyt näytä sen enempää esimerkkejä, vaan avataan noin paketit, mitä mä noista saan. Ja näistä mä niin kun odotan kyllä jotain hyvää. By the way, yksi esimerkki myöskin on, mitä niin kaikki ei tajua, mä näytän tosta vielä samasta Bilbaon Sociedad Challengeista. Eli tää vaatii myöskin La Liga kämejä, ja nämä kämit maksoi myöskin aika paljon, vaikka niin ei ajattelisi ehkä, niin kaikki ajattele sitä ekana, niin kuin näette. 1400, ne oli niinku halvempi, mutta näkin snaippaamaan tolla hinnalla. Ja niinku tää totta kai vaihtelee konsolitten välillä nämä hinnat, että muistakaa tsekata oman konsolin hinnat, että niinku tiedätte mitä siellä maksaa ne. Mut siis kuitenkin, tää tiimi maksoi mulle yhteensä joku, mitä mä sanoisin, suurin on unreadable, kuten tää Rami vaikka, tätä niinku ei voi myydä. Pareho, näin kuin kaikki DeMarcoskin on unreadable. Ainoastaan tän ja Inigo Martinez mä joudun ostamaan, plus nää kämit vielä. Näitä mulla ei ollut klubissa, mutta nää niinku, esim. Tää Korreata on unreadable. Eli painetaan tästä submit, niin saadaan toi One Premium Gold Players Pack, mikä on siis 25 tonnin paketti. Sitten tää Napoli ja Rooma. Täältä mä nyt teen ehkä vähän riski. Itse asiassa Florenzi, mä mietin, että uhraanko mä tän vai en. Tää on unreadable kylläkin. Mutta on kyllä niin hyvä pelaaja, tähän tarvitsisi 2 Napolin pelaajaa, 2 Rooman pelaajaa. Tää on myöskin unreadable. Milik on ihan myytävä ja samoin tää Raul Albiol, mutta ne mulla oli valmis jo klubissa. Niin mä toivottavasti, että ne voi uhrata. Tää koko muu tiimi, esim. Tää Consigli, aika moni Rukani, Montolivo, Hernandez, nää kaikki on melkein unreadable.
paitsi itse asiassa tämän Keitan ja tämän Teijon, ne mä jouduin ostamaan. Mä teen nyt niin, että mä ton Florentzin, paitsi tää kyllä Team Rating pitää olla 80. Jos mä löytäisin jonkun hyvän, ihan ok Rooman pelaa halvemmalla, niin kun mä voisin siihen ostaa vielä tilalle. Florentzia mä en ehkä sittenkään, tuli niinku toisia ajatuksia, että ehkä mä en sitä halua kuitenkaan uhrata tossa, että sillä voi olla vielä käyttöä. Niin kuin ajattelin sen takia, että se on unreadable, sen takia sen voisi uhrata, mutta sitten taas se on kyllä hyvä laitapakki. Ja katsoin tuolta Footpinista, niin se hintakin on melkein ton niin kuin toi, niin se hinta on melkein 5 000, että niin kuin sinänsä aika kallis pelaaja. Bruno Perez, se voisi itse asiassa olla aika bueno, se on kaiketi halvempi, että ehkä mä uhraan sen. Katsotaan mitä se maksaa ja mietitään sitten, että olisiko se niinku vörttiä uhrata, koska se menisi tohon niinku täysin buenosti, jos tää vaan on niinku semihalpa. Löytyisikö 2 200? Ei löydy, okei. Jos 3 000kaan ei löydy, okei. Kyllä mä sen Florentzin sitten uhraan, koska ei se mulla missään tiimissä tällä hetkellä. Että niinku toi Florentzi, ei, Bruno Perezkin on niin kallis, että kyllä toi Florentzi kannattaa sitten uhrata. Eli tästä näin painetaan vaan tota submittia. Ja sitten on tää valmis, mä en nyt muista mitä tästä tuli palkinnoksi. Joo, 1 500 ja 1 gold player's pack. Tää ei sinänsä niinku kauhean hyvä palkinto tästä mun mielestä. Mut sit tässä kun tulisi draft token, kun tekee nää kaikki, niin sen takia se on musta silti vörttiä. Mut tää on niinku kaikkein paras palkinto ihan selkeesti. Et sitä mä odotan sit jotain hyvää. Tästä untradable pelaajan kaikki itse asiassa, paitsi tää maalivahti, tää laitapakki, Lingard ja sit Snyder. Tää Snyder on ainoa, mikä pitää ostamaan. Tää maksaa 4 500, mut tää Fonte, Lovren, nää kaikki on untradable. Ja se on se pelaaja, mitä mä en todennäköisesti kuitenkaan käyttäis missään. Ja tässä pitää kuitenkin olla vähintään 80-reitted tiimi, et sen takia otin näitä vähän korkeareitted pelaajia myöskin mukaan tähän. Eli tästä näin submit vaan. Huhhuh, tästä paketissa voi kyllä olla jotain hyvää. Joku Diego Costa, joku tällainen, mitä mä voisin tarvita. Ois kyllä siistiä. Zlatan totta kai se nyt olisi kaikkein paras. Se tai Pogba olisi niin unelmaa. Ja sitten tää. Tässä piti olla näitä Ruotsin liigan pelaajia. Eli piti olla yksi tuolta Djurgårdens, jos sanotaan niin. Ja sitten piti olla yksi Hammarby IFstä. Niin tämä vissiin ostinko, joo, tämä maksoi 6 500, ja nämä muut pelaajat oli melkein kaikki mulla klubissa valmiiksi, paitsi Elmistä me joudun maksaa myöskin ton 3 000, se oli aika paljon sinänsä, mutta kun tossa on toi overall vähintään 6 800, niin mä heitin sen tohon tiimiin, ja sit heitin aika random pelaaja, kuten tämän Bronssin, jonka sukupuolesta mä en ole kyllä ihan varma, mutta joka tapauksessa painetaan tästä submit, tää ei ole ehkä niin vörtti tehdä, mutta kun mä haluan draft token, niin ihan sen takia tein myöskin ton, ja nyt on kaikki hoidettu. Eli saadaan tosta vielä markkin matchup suoritettua ja saadaan se draft token. Ja by the way, se draft, mikä mun piti pelata aiemmin, niin mä en oo sitä pelannut vielä, että meillä ei niitä paketteja vielä ihan sen takia, että mulla ei ollut eilen aikaa yhtä, että mä tein niinku näitä ennemmin, koska jotenkin vaan huvitti tehdä toi tosta. Ensi jaksoa mä teen ehkä jommankumman näistä, en oo varma vielä, että niinku, joka tapauksessa nyt avataan nyt paketti, meillä on tuolla 5 pakettia storessa, näistä nyt jotain hyvää. Ja mä en oo varma vielä, teenkö uusia hankintoja tässä, koska se vähän riippuu myöskin siitä, mitä me saadaan tuolta. Meillä mä oon Roppenia miettinyt, Roppenia tosi niinku paljon harkinnut ostavani, sit kun vaan saan coinsia tarpeeksi, mutta mä en niinku tiedä. Se riippuu niin paljon siitä, että mitä näistä paketeista tulee. Aloitetaan tästä Premium Silverbackista, tässä voisi tulla jotain hyvääkin, joku Portugalin liiga. Portugalin liiga hopea on aika nice, ne myy aika paljon. Eli mitä sitä täältä tulee, Cammy? Tää on itse asiassa, onko tää Ruotsin liigasta varmaan kiinni, että se voi myydä jotain jopa, koska on toi Ruotsin liiga challenge nimenomaan. Ja sitten, mitä muuta? Ei mikään kauhean hyvä paketti kylläkään. Kaksi itse ruotsalaista, mutta tää, joo, ei kun tää on Norjan liigasta, ei tää sit kai mitään myy. Katsotaan nyt silti, mutta mä en niinku, en usko, että juurikaan hintaa on. Vai onko sittenkin? No ehkä tästä saa jotain, ehkä vähän yli Quicksell-arvo, mutta ei sen enempää kuitenkaan. Ja mites tää Kottos, 83 pace, ihan nice. Ja tää on, joo, toi on Allsvenskanista. Eli tää myy, ei se myy niinkä paljon, joo. Odotin kyllä enemmän, 1 600 on tällä hetkellä halvin. Katsotaan mikä on ihan halva, listataan sitten 1 400 ja löytyykö vieläkin halvemmalla. Ei taida löytyä, mä listan omani 1 200 ja 3 000. Eiköhän se sillä myy, ei niinku, odotin ehkä vähän enemmän tosta. Toisaalta tää pack itsessäänkin ei niinku mikään hyvä, että Premium Silverback, harvoinhan niistä mitään tulee. Paitsi tänä vuonna tilanne vähän eri tavallaan, että noitten Squad Building Challengeen takia kuitenkin, itse asiassa tämän halvihinta oli 1 000, eli mä pistän 850 noin, niin näiden Squad Building Challengeen takia, aika moni sellainen, mikä ei olisi ennen myynyt, niin ne myy yllättäen. Pistetään melkein kaikki klubiin, noita mä en tarvi, että noi voi quickselata, ja mulla on transfers täynnä, eli se pitää tyhjentää ihan nopeasti. Mitäköhän siellä mahtaa muuten olla, mä en itse asiassa yhtään varma. Eli katsotaan, siellä on 17 myynyt. Mitä pelaajia? Mä en tiedä. Täällä on aika random pelaajia. Mä vähän avasin goldbackeja. Niin kuin näette, tässä on näitä Bilbaon pelaajia plus noita Sociedadin vielä. Ihan vaan todisteeksi, että niinku, ne myöskin myy tuolla hinnalla. Että niinku, jos joku ei uskonut, vaikka en mä tiedä mikä pointti se on, jos niinku, joku ei sitä usko.
Nää ei oo myynyt nää sopimukset, ne voi listata uudestaan. Eli vielä 4 pakettia jäljellä. Cold Players Pack, tästä tulee 1 re-pelaaja. Premium, joo. Otetaan tää draft token. Tästä on itse asiassa 5 itemiä, joista yksi on draft token. 5 itemiä, 5 kultasta. Onkohan niitä sopimuksia nää muut? Mä en oo varma. Katotaan, mitä saadaan. Joo, food, loistavaa, josta on myytävä. Kyllä on. Tähän myy joku jopa 2 tonnia. Ei nyt ihan, joku 1 500, 2 tonnia, siltä väliltä kuitenkin. Aivan mahtavaa. Sitten otetaan toi draft token haltuun tosta noin. Ja sitten nää voikin sitten quicksell. Itse asiassa mä otan ton talteen, toi ei mikään ihan ruma. Toi nyt, ei mitään tarvetta klubissa. Et siitä niin. Sitten on vielä 3 pakettia, avataan nyt tää Cold Players Packet. Niinku huonoimmasta parempaa kohti. Mitä tulee täältä? Toivottavasti se reypelä on kultainen. Kyllä vain, mutta se ei ole mikään varmaan hyvä. Olisi ollut vaikka Daily Blind, se olisi myynyt joku, mitä mä sanoisin, 4-5 tonne tällä hetkellä. Tuo on toi Manu Liverpool Challenge. Eli sieltä tulee De Vrij, joka ei ole mikään ihan hirveän hyvä. Tulikohan tässä mitään korealaisia? Ne myy tosi paljon tällä hetkellä. De Vrij ei ainakaan myy käytännössä yhtään mitään. Pistetään klubiin vaan. Ei oikein mitään sellaista tullut, mitä olisi niinku kaivattu. Mä pistän noi duplicated transferista ja myyn sitten myöhemmin. Kaikki kuitenkin myy jotain, että se on positiivista tänä vuonna. Ja sitten premium gold players pack. Tästä nyt jotain hyvää on odotettavissa. Ja tästä varsinkin, tästä on pakko tulla joku hyvä pelaaja niinku oikeesti. Mut nyt tän kimppuun, come on EA. Nyt jotain, näistä ei kauheasti ole tippunut mitään kauhean hyvää. Mut mitä tulee nyt? RM. Onko se Dyer? Joo, 90 pace, joo, kiva. Mut 77 overall on kyllä todella heikko. Oisko Rashford, Werner, joo, Werner ja Lodi. Tosi heikko, niinku mietitte. Tän paketin hinta olisi 25 tonnia. Jones myy kaiketi jotain, että se on kuitenkin Manun pelaaja. Joo, mitä? En mä tiedä, että se noin paljon myy, okei. Mä saan Jonesista about 4 tonnia. Siitä tulee aika mukavasti coins ja laitetaan se transferistille. Nää muut ei hirveästi myy, mutta mä otan ne klubiin nyt ainakin vielä. Ja noi transferistille. Mut myydään toi Jones nyt heti, että niinku Manun pelaajat, niitten hinnat on nyt aivan törkeen korkealla. Että jos mä sanin tosta EPL-jutusta vähän enemmän Manun pelaaja, olisi kyllä tosi kiva, että niinku nehän taitaa myydä aivan järkyttävästi. Niinku joku Phil Jones, ei mikään hyvä pelaaja todellakaan, silti myysin 4 tonnin pintaa. Löytyyköhän tolla yhtään? Nyt, joo, löytyy. Löytyisiköhän 3 800? Nähdään aivan kohta. Eli joo, löytyy silläkin. No joo, 3 700 myy ainakin. Itse se myy 3 800, mites 900, sillä se ei varmaan myy. Kyllä se myy, siinä kestää hetki. Kyllä mä listasin 3 900, saan kuitenkin sen ekstra 100 coinsia siitä. Meinaan se myy ehkä jossain noin 10 minuutissa viimeistään, että niinku... Kyllä se mulle käy, et ei se oo pitkä aika odotella. Eli tosta Jonesille vaan vähän hintaa niinku oikeesti. Kattokaa, niinku 62 peissä varustettu toppari, joka on non-rare, myy melkein 4 tonnia, niinku aivan sairasta. Tää vuosi on aika sairas Fifassa muutenkin. Ja sit on parhaimman, ainakin oletettavasti parhaimman paketin kimppuun. Eli 12 EPL-pelaaja, eli Premier League-pelaaja, vähintään 10 on kultasta ja 3 re-pelaaja. Nyt joku walkout, joku Ibra, please, Pogba, jompikumpi niistä. Kuka se on toppari? Ei, Dejan Lovren. Odotin parempaa. Täältä voi vielä olla Manu-pelaaja. Dejan Lovrenkin myy, se on muuten Liverpoolista, joten sillä voi olla hintaa, kun se on tuo Liverpool Manu Challenge. Jos niinku se myy lähellekään yhtä paljon kuin mitä noi Manu-pelaajat myy, niin sitten joo, mitä muuta? Heung-min Son myy jotain, Remi myy aika pirusti, Leiva myy. Ei tullut yhtään Manu-pelaajaa. Ei niinku huonoin saldo. Niinku ottaa hyvä, että siinä tuli Lovren kannessa, niin täällä on Remi ja Son. Son myy joku 4 tonnia. Ja Remi myy varmaan yli 10k. Son myy itse asiassa, joo, se myy yli 4 tonnia. Ja Remi, mitäs se myy? Se on kyllä tosi hyvä strikeri, että voisin periaatteessa säästääkin. No ei se myy aika tarkalle itse asiassa sen 10 tonnia. Ja mites Dejan Lovren? Tästä en tiedä. Voi myydä aika paljonkin. No siis kyllähän se näistä statseista ihan hyvin on joku 3 tonniakin. Käy se mulle. Eli nää transferistalle, Leiva myy, Bertrand myy, Martin Sinti myy, nää kaikki tulee siis myymään kylläkin. Mä mietin vaan, että mitä mä myyn nyt tässä jaksossa, ja mitä mä säästän myöhemmälle. Otetaan vaikka pistetään vielä toi transferistalle, ja nää sitten vielä väliaikaisesti ainakin klubiin, myöhemmin tuun kyllä varmaan myymään nekin. Eli noi voitais nyt myydä seuraavaksi, että niinku saatais vähän enemmän coinseja, ja ehkä ostetaan tässä jaksossa joku pelaaja jopa, mä en oo varma. Kielini voisi olla ihan hyvä shoutti, mutta toisaalta taas toi Jones muuten myi heti, et ei siinä kauan kestänyt, ei lähellekään sitä 10 minuuttia edes. Eli katsotaan nyt ekana vaikka sen Heung-min Sonin hinta, että paljon siitä irtoo coinseja. Eli 4 100 löytyykö? Ei löydy. 200 löytyy. Siinä kestää hetki myydä, mutta ei se haittaa. Kyllä meillä on aika odottaa. Eli listataan se 4 200. On se niinku
Sonnista ihan hyvä hinta, vaikka se mikä huono pelaaja ollenkaan ole tässä Fifassa. Sillä on weak footi ja muutenkin siis sen se Player of the Month-kortin, että aika sikiltä kyllä kieltämättä, että niinku sen tavallaan haluaisin, mutta ei välttämättä silti tule hankkimaan. Että se on kuitenkin aika kallis hankki, että en ole varma oikeastaan. Sitten Remi seuraavaksi, siitä saa paljon coinseja. Ja niinku kyllähän noista paketista jotain tuli, mutta olisi voinut ehkä, olisi vieläkin enemmän voinut totta kai tulla, niinku ainahan voi tulla jotain parempaa. Eli Loic Remi seuraavaksi, se myy joku 9, löytyköhän tällä, ei löydy, 9500 ei löydy, 800 ei löydy, tasan 10k ei löydy, 10500 löytyy, joo, löytyisiköhän 250, sillä se varmaan tulee myymään, ainakin näin uskoisin. Eli joo, tosta noin helposti myy 10250, noin just listattu, eli se voidaan listata seuraavaksi. Kyllä mä niinku ehkä sen kielini hankin, että niinku en mä halua. Tai en mä kyllä ole varma, täytyy kyllä miettiä, täytyy saada vähän markettia tässäkin jaksossa, niin kuin mä teen oikeastaan aina, koska mä tykkään miettiä niin kuin ihan rauhassa, että mitä mä ostan, ja en mä halua coinsia tavallaan niin kuin tuhlata, niin kuin ei kieleni kyllä mitään tuhlausta olisi, mutta täytyy vaan miettiä, että mitä mä haluan päivittää niin kuin seuraavaksi, mitä tiimiä, ja muutenkin mulla on niin kuin ehkä panostunut liikakin toppareihin, että mulla on niin kuin tyyliin, on jo Pepe, Corinia ja Bonuccia, että niin kuin siellä on hälyttömiä toppareita, mutta joku hyökkävä pelaaja voitaisiin periaatteessa ostaa, ja se Roppen olisi just sellainen, mutta toi niin kuin. En mä tiedä, se on vähän, niin kuin se on liian kallis, se on 130k, että mulla ei siihen tänään ole varaa. Että joko mä säästän siihen, tai sitten mä niin kuin ostan tänään jo jotain. Mä en ole varma vielä, että sitä täytyy miettiä. Leiva myy muuten ihan pirusti, niin kuin 3500 kai löydy. Löytyykö 4k, sillä löytyy, okei. Okay. 4 tonne, eikö se tulee myymään, niin kuin näette. Tän challengein takia se myy aivan sairasti, niin kuin Lukas Leiva. Aika turha kortti periaatteessa, toi Remi ja Son myy muuten heti. Niin Leiva kuitenkin 4 tonnia on ihan sairasta tuolla. Ton tason pelaajista mun mielestä ainakin, että 5-4 peissillä. Kyllä mä tiedän minkä takia se myy niinku ton challengein takia puhtaasti, mut silti onhan se niinku ihan huippuhinta tuolla teistä pelaajasta. Eli Lovren, se myy oikein vähemmän kuin Leiva. Että niinku itse asiassa ei välttämättä myykään. Kyllä se myy enemmän kuin Leiva, okei. Hyviä uutisia, 4 tonnia 200kin löytyy. Eli se on jotain, 4 tonnia 100 saa ehkä myytä. 4 tonnia ainakaan löytynyt, 4 tonnia 100 löytyy, joo. Eli 4K mä saan, itse asiassa se myy tismalleen saman verran kuin toi Leiva. Eli selkeästikin Liverpoolin halvimmat pelaajat on 4 tonnia kappale, mikä on aika korkea hinta, että me voitais vähän koittaa tradeata niillä, jos se on, niin sitten tarjotaan 3 tonnia 500 kaikista Liverpoolin pelaajista, ja katsotaan voitetaanko, että se voisi niinku taaskin kerran squad building, että se tarjoaa niin paljon tradeausmahdollisuuksia, niin kun mä tykkään tästä niin paljon. Tää FIFA on sitten paras FIFA ikinä, ainakin niinku tähän mennessä, että niinku markettikin se on niinku jotenkin vaan niin paljon parempi kuin koskaan ennen. Käytännössä mistä tahansa pelaajasta voi tehdä voittoa, jos on vaan niinku osaa vaan tehdä sitä voittoa. Eli etitään 3 500, onkohan näistä niinku paljonkin kilpailua? Ei kun joo, ei noi kaikki myy. Joo, ei sittenkään, ei toi ei taida toimia, niinku Origi oli noin halvalle jo. Mikä oli Liverpoolin pelaaja, katsotaan. Joo, ei niitä niinku, kaikille ei oo kysyntää selkeästikään, että just jollekin Leivalle ja tälle Lovren, niin niillä oli kysyntää, mutta nämä low-rated pelat ei selkeästikään myy, et ei toi toimi. Manun pelat, niillä oli musta vielä enemmän hintaa, että jos koitettaisiin samaa metodia, mutta vaan Manulla. Eli mikä on halvin Manu-pelaaja? Löytyyköhän tällä hinnalla? Ei, niin kuin mä sanoin, Manu-pelaajat, ne on vähän kalliimpia. 4 tonnia löytyy, joo. Siinä löytyy just jotain Romeroa ja näitä vähän heikompia pelaajia. 3 700 löytyy. Tossa olisi Carrick ja Blind. Nää olisi hyviä diilejä, mutta nää on jo niin kuin näette, ne on mennyt. Kyllä mä sen tiesin. Carrick 850, niin kuin please. Tossa olisi niin kuin monta tonnia voittoa. Mut siis joo, nää myy vähintään sen 3 700 tyyliin ekan 5 minuutin aikana. Eli mä voin tarjota 3 300 ja sit niinkun ottaa huomioon verot, siitä saa ihan ok voittoa, jos onnistun vaan ostamaan. Eli tästä Romeroa vaan tarjotaan niin kauan kunnes se 3 300 menee, tai sit voitan pelaajan. Ja tästä Jonesia vaan niinku lisää, näitä pitää tarjota monesta, että näitä voittaa. Et ei kaikkia näitä odottaa, että voittais, mut niinku tarjoa tarpeeksi monesta, niin kyllä niitä alkaa voittaa yllättäen. Eli tästä näin Romero vielä voidaan tarjota kerran 3 300 Jonesista. Tää olisi kyllä siistiä voittaa niinku kohtuu halvalla. Ja täällä on niinku toi Roho on mennyt jo liian kalliiksi. Ja Youngista voidaan tarjota. Nämä manupelat on ehkä vähän liian kysyttyjä, että niinku ehkä parempi on se Sociedad kautta Bilbao metodi kuitenkin niinku silleen. Manupelat kaikki tietää, että ne myy. Toki te tiedätte nyt tämänkin jälkeen, että Bilbao ja nääkin pelät myy. Varsinkin topparit, siis niillä oli hintaa. Nää nyt menee aika, tarjosin ehkä vähän liikaa, nämä menee aika kalliilla sinänsä, että niinku näitä nyt, ehkä tämän Youngin saa voitettua, et ehkä nyt saadaan yksi diili videolle, mutta niinku nää menee aika kalliilla näin yleisesti, että ei, pois, nyt nopea tarjous siitä Youngista, kyllä vain, me tarvittiin se yksi Young voittaa, vai voitettiinko, kyllä vain, se voitettiin 3 200, se on ihan muutama 100 coinsia voittoa, mutta saatiinpa ainakin yksi diili videolle, niinku tämmönen Linkartkin myy 3 400, on ihan järjetöntä.
Et joo, kyllä tää Jones, joo, tos tarvittiin yli. Voitetaan toi Joneskin. Ei pitänyt tarvita 3-4, mutta kyllä toi silti voittoa on, mutta se on aika vähän, että niin kun, se on verojen jälkeen about 100 coinsia voittoa. Eli nää myy 3-7, mä listaan ne sillä hinnalla. Eli tää Young on joku about 300 coinsia voittoverojen jälkeen, ja toi Jones on niinku se on vaan 100 coinsia, että ei nyt ollut mikään paras, niinku noita manupelaajia, meillä on lista täynnä, mä myin ton Jonesin ihan kohta, eli otetaan, tyhjennetään vähän listaa, mulla harmittavasti vaan toi 30 toi listatila, kun mä en niinku, mun leveli on toi Young myymyyte heti, niin mun toi leveli on niin alhaalla, että mä en pysty ostamaan vielä mitään lista, niinku, listalaajennuksia, mikä on harmittavaa totta kai, eli etitään se Jones vielä tältä klubista, eli topparia Premier League, ja tossa Phil Jones onkin. En kyllä niinku ikinä usko, että tämä myisi 3,7 tonnia. Jos niinku näitä statseja katsoo, onhan se ihan järjetöntä. Et jos siinä on tämmönen pieni vinkki, joka voi toimia varsinkin Illemalla, että niinku varmaan näitä Manukin pelaa enemmän marketissa silloin ja niinku voi voittaa helpommin. Joka tapauksessa, sitten mitä me tehdään seuraavaksi, mä en ole vielä varma. Mulla on semmonen fiilis, että mä en kyllä tänään osta enää mitään pelaajaa, että niinku siihen Roppeniin. Mä ostan se varmaan, mitä se maksaa, katsotaan se nyt vielä nopeasti. Että se oli joku about 130 tonnia, että mä oon vähän tarkemmin hinnan vielä nähdä tästä, että niinku ensi jaksoon, mikä tulee varmaan huomenna. Niin toi, siihen mä ehkä voisin ostaa Roppeni, jos mä saan jostain koisit kasaan, niin kuin varmaan saankin, nyt haetaan vähän liian pienellä summalla, noin, löytyisiköhän tällä hinnalla, kyllä vain, aika tarkka hinta, siellä löytyy yksi Roppeni, 133 tonnia on se halvin hinta, ja meillä on nyt tuolla vähän vajaa 60 tonnia, ja on vielä pelaaja myynnissäkin, Jones ja Lovren myy jälleen kerran nopeita, ja näistä ei kyllä paljonkaan saa, että niin kuin, täällä on nyt muutaman tonni edestä kamaa, ja sitten niin kun, mitä mulla on klubissa, mitä voisin myydä, mä voin totta kai myöskin treidata, plus mä pelaan sen draftin niin kun, mä pelaan sen niin kun tässä tänään, avaan ne paketit ensi jaksossa, sieltä tulee lisää coinsia, mutta mä en tiedä kuin paljon sieltä tulee, nää kaikki nää niin kun, nää on ihan tiimeissä, näitä mä en tuu myymään, mutta täällä on jotain sellaista kamaa varmaan, mitä mä voisin myydä, tyylin bakka, mutta sit mun täytyisi ostaa kyllä uusi Calcioa hyökkääjäkin. En tiedä siitäkään. Kyllä täällä jotain myytävää on, mutta ei ehkä ihan hirveästi. Miten sopimukset? Onko mulla näitä niinku squad fitnessejä paljonkin vielä jäljellä? Aivan, Chemist CMXkin 7 kappaletta. Näistäkin, tässäkin on yli 10 tonnia yksistään. Itse asiassa lähemmäs 20 tonnia. Sanotaan 15 tonnia aika tarkka. Mutta kuitenkin onhan tässä näitä niinku, näissä on rahaa aika paljon. Näissä sopimuksissa on rahaa, mutta näiden tien myynkö vielä, kun ne menee ihan käyttöönkin. Ja Squadfitsia 26 kappaletta, eli toi on about 20 tonnia. Näistä saa yli tonnin kappale. Kyllä mä sen Roppenin ensi jaksoon saisi, jos mä haluan. Et jos te haluatte Roppenin ensi jaksoon, hitatkaa tähän videon tykkäys. Ja toi Shadowia on 2 kappaletta, Hunteritekin on 1. Se menee itse asiassa Pentekelle, pistetään se nyt, koska mä sanoin aiemmin tossa viimeksossa, että Penteke saa Hunterin. Ja se unohtui silloin laittaa. Eli sit laitetaan nyt Pentekelle, ja sen jälkeen varmaan ollakin valmiita peleihin. Eli tänään pelataan taas La Liga ja Bundesliga-tiimillä, kun viimeksi pelattiin niin kuin näillä Premier League ja Calcio A-tiimillä, niin nyt taas vuorotellaan. Mä mietin, että niin kuin Hovki sopisi tälle, mutta sit taas mä haluan tuota peisellä sitä maksimiin, niin kuin 7-9 pace ei ole ehkä ihan tarpeeksi. Ja jos mennään nyt nopeasti Footpinin, ja katsotaan, että mitkä tämän statsit on Hunterin jälkeen. Eli Inform Benteken ollessa 10 kemillä, niin kuin se tässä on, ja tiimin ollessa 100 kemistriä, niin kuin se myöskin tässä tapauksessa on, niin kun se saa Hunterin, se boostaa sen pacea 13, ja shootinga 11, eli se nousee 92 paceen, ja 96 shootingiin. Mä oon vähän itse skeptinen näihin niin kuin päivityksiin, tai näihin niin kemististaan, että onko se niin, niin paljon mukaan oikeasti. Että tuntuuko Benteke mukaan plus 90 paceiltä, niin kuin kyllä mä tiedän, että tavallaan niin todistettu, että niin olisi oikeasti näin, mutta mä oon silti vähän skeptinen, mutta silti niin kuin, kyllähän tästä aivan sick-kortti tulee. Eli Hunter siitä, Benteke teki jo debyytissään hattutempun, että kova äijä on kyllä kyseessä, niin kuin näette, siellä on yksi peli, 3 maalia, ja ei siinä, tällä tiimillä pelata vielä, by the way, yksi juttu vaan, joku on kysynyt, miksi mä vaihdan näiden paikkoja, että niinku vihreitä linkkejä, niin se on pari syytä. Ensinnäkin mä dikkaan enemmän keltaisista linkeistä, no okei, se ei ole se syy oikeastaan, vaan näiden jalkaisuudet. Eli mä tykkään tänä monen sieltä, että oikeanjalkainen hyökkäjä on oikealla puolella ja vasenjalkainen vasemmalla puolella, joten se syy on. Ja sitten joku on kysynyt myöskin sen, että miksi mä vaadan niin näitä toisinpäin, niin sama juttu. Eli Ramsey on oikeanjalkainen ja Dembele vasenjalkainen. Eli simppeli, se nyt vaan niin ihan tiedoksi vaan niille, jotka niin kuin, joita se ehkä kiinnostaa, jotka on kommentoinut siihen liittyen. Mutta joo, me lähdetään tänään ekaan peliin. Mä en ole varma kummalla, riippuu kummalla on full fitness, että niinku, onko tällä tiimillä, tällä itse ei taida olla. Itse asiassa sillä on. Eiku niin, mä pelasin Bundesligalla myöhemmin. Eli Huonfranille enää sopimus, se puuttuu ainoana juttuna enää oikeastaan tästä. Laitetaan sille kiiltävä, joo, se on lojaali palvelija ollut. Niin ansaitsee ton kiiltävän sopimuksen. Ja lähdetään peleihin nyt. Ja tässä tulee päivä, joka vastustaa. Siellä on La Ligaa, sitten on Calcio A:ta ja Bundesliga. Ihan nice hybridi. 4-3-2-1 Kaitan, Pakka, Cuadrado. Toi on kai Saul, Koke. Oikeita siellä mä en tunnista. Florenzi, Rüdiger, Toh.
tää Durmi ja sitten Färman maalissa. Ihan nice, tosin tosta Bakkastain itse tykkää, mutta siellä on Gaitan, joka on todella todella hyvä. Cuadrado, joka on myöskin hyvä, että noi laiturit on tosi tosi hyviä, keskikenttäkin on ihan nice ja puolustus myöskin. Färman maalissa, en tiedä, se on mulla itsellekin Bundesliga-tiimissä, mutta se ei jotenkin... Se näyttää hyvältä kortilta niinku statsien puolesta ja näin, ja on pitkäkin maalivahti, mutta jotenkin se ei vaan ole mitenkään kauhean hyvä olla ainakaan näin alkuun. Mun kotipeli, joten pelataan tällä stadionilla, taitaa muuten olla suomalainen vastuus, ainakin niinku Anttila FC on nimi, joten olettaisin. Onpa laginen peli, ainakin alku. Ei, tää ei voi jatkua näin. Okei, joo, nyt se alkoi hetkonen. Mä hetken piti sanoa, että se alkoi vörkkimään, mutta ei. Kyllä nyt. Te tiedätte, mä en kestä pelata lagissa, siis se on ihan hirveetä pelata. Tässä kestää niinku tyyliin. Ehkä se nyt alkaa toimimaan. Mä en tiedä, mitä tuossa alussa tapahtui. Niin kun se lakas niin sairaasti. Come on nyt tästä näin. Gaitan vastaan Gaitan on tänään matsin nimi. Muuten mun taitaa loppua toi Bailey lainasopimus tähän peliin. Se on vähän harmi, koska se on ollut tosi hyvä, että toi. Sitten täytyy taas velaa peluttaa. Ehkä toi Lalikan RV-tarjonta on aika huono. Että siellä on tyyli vela, Iñaki Williams ja sitten on... Sitten mennään näihin kalleihin. No totta kai siellä on Bailit ja Messit, mutta ne on liian kalliita. Siis ne on aivan sairaan kalliita. Että joku Bailikin yli 500 tonnia ei niinku vähän aikaan tule olemaan varaa. Ellei mä päkkää jotain sairasta pelaajaa, mikä totta kai voi tapahtua, mutta ei sit kauhean todennäköistä ole kuitenkaan. No niin, tästä näin Gaitan. Tää kyllä edelleen lagaa vähän, tää on aika ikävää pelata tässä. Nyt Gaitan, tee maali. Gaitan! Päin menee, Bakampu tyhjissä, joo. Bakampu on tämmönen ei niin hienojen maaleen mies ollut aika lailla. Toki sen debyytissä, jos joku muistaa vielä, se teki aika hienon longshot maalin. Mut siitä eteenpäin on ollut aika räkämaaleja, mitä Bakampu on tehnyt. Toki se tekee aika paljon maaleja kuitenkin, niinku sinänsä maali kuin maali. Mut kunhan nyt vaan tää lagi loppuisi, niin kun... Tai toivois vaikka luovuttaa. Koitetaan tehdä nopeasti maaleja, mutta se on kyllä aika vaikeaa lagista tehdä nopeasti maaleja. Niinku oikeesti kuka nauttis pelata lagissa? No ei kukaan tietenkään. Ja niinku eniten mua järjestää ehkä jopa se, että kuinka paljon aikaa tää vie tää lagissa pelaaminen. Sitä äkkiä huomaa, että kato, 45 minuuttia mennyt yhteen peliin, eikä tää on vieläkään loppu. Et niinku... Kun tää niinku kaikki tapahtuu niin hitaasti ja joskus vaikka jumittuu melkeinpä kokonaan, niinku mitä tässä voi tehdä oikeesti? Toki mä johdan silti ja tästä tulee Turan, tekeekö Turan 2-0 maali? Kyllä vain! No niin, kyllähän tää niinku muuten menee suunnitelmien mukaan, että niinku johdetaan nopeasti 2-0. Yes, connection has been lost with your opponent, luojan kiitos! Tehdään nyt niin, että koska tää peli nyt vähän meni miten meni, pelataan tässä jaksossa 3 peliä, okei, se voi olla varmaan fiksu valinta. Et niinku tästä tuli nyt voitto, jos tää nyt ei multa katkenut, ei kaiketi, koska toi mua heittänyt aika pihalle. Eli joo, ei katkenut multa, eli voitto sieltä tuli. Toi ehkä vaan luovutti tai sit sitä katkesi netti, en tiedä. En tiedä mitä tapahtui, mut voitto tuli kotiin, et siitä niin. Kuten näette, 4-0-0-6, ei nyt niinku kauheasti vaikeuksia ollut tässäkään divarissa. Et pelataan nyt toinen pelissä Bundesliga-tiimillä, ja sit vielä kolmas taas tällä Lalika-tiimillä, ihan sen takia, et niinku fitness-syistä, koska mä en halua sotkea tätä suunnitelmaa. Et me nyt joudutaan peluttaan, kun toi Bailin sopimus loppu, niin mä joudun peluttaan sitä velaa, eli otetaan vielä ton Bailin oikeastaan discardata, että mä en niinku siellä tee enää yhtään mitään. Kiitos vaan peli, sä palvelit hyvin sen. Mä tiedän, että varmaan osa olisit, että mä pelas täällä toista peliä, vain enemmän täällä Premier League-tiimillä tai sitten siellä Calcio A-tiimillä. Mutta mä pelaan tällä silti, niinku se on fitness-syistä, mä en halua sotkea suunnitelmia yhden pelin takia. Että pistetään tänne penkille, tuolla on yksi tila, joten ketä mä sinne heittäisin. Heitetään Bonucci, siellä on korkein rating, joo. Eli tervetuloa Bonucci myöskin nyt Lalika-tiimin penkille. Kuitenkaan tää tiimi ei pelaa ihan vielä, vaan nyt mennään siellä Bundesliga-tiimillä. Lähetään matsiin nyt! Ja joo, päivän tarkastusta tulee tässä. On full Premier League, on Inform Sonia, Lukakua, Mkhitaryan, Mata, Kante, Pereira, Bellerin, Bailey, tai Bailey, Smalling, Azpilicueta, Begovic. Ihan nice, aika tämmönen sanoisin, että maksaa aika paljon, yli Lukakunkin maksaa joku about 30 tonnia kai. Ja onhan tossa niinku... Inform Sonka tuskin oli ihan ilmanen, Kante ei ole mikään ilmanen, että niinku, eikä Smallinkaan, että niinku aika nice tiimi, että voi tulla tiukka matsi, mutta toisaalta yleensä nämä matsit ei ole kyllä ollut mitään tiukkoja. Että vaikka onkin tullut hyviä tiimejä vastaan, niin oikein tiukkoja matsia ei ole nähty. Siitä tulee Kouma heti. Ei, koitas nyt keskittyä viimeistelyynkin. Hyvinhän se Kouman tuota taas purtaa, mutta tosi huono veto tällä kertaa. Toki oli weak footilla plus niinku... Olisi enemmänkin mun mokaa. Tässä on Draxler, teekö maalin? Kyllä vain. Draxler on kyllä sellainen äijä, joka ei paljonkaan mokaa. Se on tämmönen tyyni äijä, pistää vaan pallon verkon perukoille kerta toisensa jälkeen. Kyllä tää peli on taas silleen alkanut niinku... Eikä 2 minuutin kohdalla läpi jo mokattu, ja 3 minuuttia, ja maali. Niinku, ihan oikeesti. Joku tuolla kommentissa ehdotti, että mä niinku tekisin näin silleen, että palaisin tyyliin divar kerrallaan niinku aina per jakso, mutta ehkä mä en sillä lailla kuitenkaan tee, että näistä tulisi vähän
turhan lyhyt sarja periaatteessa, että niinku tää, no tänään päästäisiin tän 3 peliä eteenpäin, plus niinku jos mä voitan ne kaikki, niin pikkuhiljaa aletaan olla saattaisi divareissa, joissa voi tulla jopa ihan ok vastustaja vastaan jopa, ja niinku kyllähän näissäkin yksittäisiä voi tulla ihan hyviä, jos niinku ei ehtinyt tyyliin nousta korkeammalle, mut yleisesti on tässä aika turhia niinku, turhia matsia periaatteessa, niinku toi äskenenkin, come on Douglas Costa, Costa on ollut semmonen, Ei huono, parempi kuin Pellaraapi, mutta silti jotenkin se ei ole vieläkään tehnyt maalia tällä, niinku, tyylin kaikki tekee maaleja tässä tiimissä, mutta sitten Costa ei ole saanut vielä maalia. No Pellaraapi on toinen, joka ei ole saanut maalia, mutta sen tilanne mä astankin Roppenin myöhemmin, niin toi Costa on kuitenkin, mä voisin sanoa, niinku, oman kokemuksen perusteella selkeästi huonompi kuin Kouman. Mä en tiedä mikä siinä on, niinku tyylin Costa voittaa melkein kaikissa statseissa, plus se on vielä skillitkin, mutta silti mä vaan dikkaan paljon enemmän Koumanista. Joo, on se vapari. Mä ajattelin, että ei kai nyt tosta pilkkua sentään. Toki vaparikin vähän niin ja näin. Mun mielestä toi ei kauhean paha takli ollut loppujen lopuksi. Mut fine. Nyt vaan pusketaan pois. Loistavaa. Hyvin tulee Färman tuolta maalitaan ulos. Nyt otetaan pois vaan hyvä Costa. Ja sit ylöspäin vaan. Siellä olisi... Okei, oli ehkä vähän turha syöttö toi tossa. Come on tästä näin. Sieltä löytyy Draxler. Draxler on vaan niin tyyni viimeistelijä. Varmaan niin kun yksi parhaista viimeistelystä, jolla mä oon pelannut tänä vuonna, niin kuin se ja Auba, niin kuin mä en nyt puhu mistään finishing statsista tai mistään, vaan siltä, mitä ne oikeasti tuntuu pelissä, niin ne kaksi, ja ehkä Ronaldokin menee sinne, mutta mä oon välillä silläkin tuhlaillut turhia paikkoja, niin kyllä Draxler ja Auba on mun ykkösviimeistelijä tänä vuonna, se kuulostaa varmaan oudolta, niin kuin joku Draxlerkin, hei, silloin ehkä joku, se finishing alkaa varmaan 70, mutta siis se on vaan, niin kuin mun mielipide, tai siis niin kuin se, miten mulla on toiminut nämä pelaajat, Draxlerhan niin kuin, yksi pelin parhaista kämeistä, ellei jopa paras, tai paras millä mä oon pelannut, sanotaanko näin. Tyyli jotain Hamesia mä en oo vissiin päässyt testaamaan kertaakaan, se voisi olla kova pelaaja. Tai on mistä CM:nä testannut draftissa, mutta niin kuin CM ei oikein sen pelipaikka. Ja siinä se ei kauheasti vakuuttanut, mutta se on niin kuin pistän enemmän pelipaikan piikkiin plus mun pelitaitojen. Ja sit toi, mitäs muita, Kevin De Bruyne on kanssa kova kämi, mutta silläkin mä pelannut vissiinkin vaan. Mä oon pelannut sen informilla draftissa LF:nä, kuulostaa automaattisen vaihdosta LF:n paikassa, siellä se oli tosi hyvä. Käminä en osaa sanoa, on varmaan siis hyvä pelaaja, mutta onko parempi kuin Draxler, en ole varma. Ja mitäs muita näitä hyviä kämejä, Modric oli tosi hyvä kämi mulla kanssa yhdessä draftissa, mutta kyllä varmaan niin Draxler on kaikkein paras kämi, millä mä oon pelannut. Et ehkä unelma Bundesliga-tiimi tällä hetkellä olisi, että Auba kärkeen, Kouman takaisin vasempaan laitaan ja Draxler käminä. Toki sieltä puuttuu enää näistä pelaajista Auba, ja se onkin totta kai kaikkein kallein niistä, että Aubahan on sen 300 tonnia, että se on. Se ja Suores, niin kuin sanoin aiemminkin, ne on mun parattajat, millä mä oon pelannut kaikista. Ehkä Draxler on sitten kolmantena, ehkä, en oo ihan varma. Toki Rollet ja Messit, nääkin on hyviä, mutta ne ei niin kuin ihan niin spesiaalita tunnu mun mielestä kuin aiempina vuosina. Siis on hyviä pelaajia, mutta tuntuu oikein sen normipelata, ei mitenkään niin kuin, ne ei oo enää muista sellainen niin kuin muiden pelaajien yläpuolella varsinaisesti. Nyt kiinni Kante sieltä. Ai, sieltä pääsee aika hyvinkin Kante, mutta joo, saatiin blokattua kuitenkin Toprakilla. Nyt tästä kunnon keskitys Castro. Tässä on puoliaika ihan kohta takana. Nyt pistetään tähän kaikki. Castro sinne niin pallo boksiin. Siitä pusku. Ei paha. Tosta pääsi, en ole varma kuka pääsi puskemaan, mutta päästiin kuitenkin ja saada vielä yksi kulma tähän. Tähän puolen loppuun Costaan aika hyvä keskittää. Tosta vetoharrautusta ja sit vaan keskitystä. Siellä ei ole paljonkaan. Mihin nämä äijät hävisi tuolta boksista? Oli hyvä keskitys Costalta, mutta ei siellä ollut käytännössä ketään boksissa. Mä niin kuin en ymmärrä oikein sitä. Nyt vaan Pellaraapi, paina vielä kerran laitaa. Tosta vähän tattia eteenpäin, loistavaa. Nyt. Otetaan, syötetään tohon Castrolle. Castro suojaa Draxlerille. Draxler mitä tekee? Syötetään sinne Comanille. Tää tuli Castrolle, okei. Ei. Mitä tekee Castro? Ai, mikä moka. Ai. Siihen päättyy joka puolella aika. Ei mitään kummallisempaa, kyllähän mä tämän pelin on jo voittanut, mutta mokailut tosi hyviä paikkoja. Come on Costa, nyt kuljetetaan vaan, saataisiko sulle se maali, nyt olisi ihan kiva. Siitä Costa, nyt triplaa, loistavaa, siitä tullaan vielä, ei menetettiin, ei toi Costa ei vaan tunnu ihan niin hyvältä, mä en tiedä. Varmaan joillain toimii, mutta mä en nyt ihan, se niin kuin joku Royce olisi ihan mukava sinne vasempalta, tai Coman, mutta kun Coman on mun kärki, kun ei niinku. Ei niinku sit kun saan Auban tonne kärkeen, mä heitän sitten Comanin takaisin vasempaan laitaan, mutta vielä niinku ei. Kouman on paljon parempi kuin Hernandez myöskin kärjessä, että mä pidän sen silti noin, että on silti muista parempi tollain päin, kuin että Kouman olisi LV:nä Hernandez kärjessä, mut silti, jotenkin vaan toi Douglas Costa ei, no nyt se tulee kyllä hyvin, kyllä se on väläytellyt välillä, ja on se ottanut maalisyöttöjä kuitenkin jonkin verrankin itse asiassa, mut joku tässä mättää, ei oo niinku, mä en oikein viime vuonna siitä välittänyt, ja niinku tänä vuonna vähän sama juttu, että se ei, niinku nois skillit on mulle periaatteessa aika turhat sinänsä, että kun mä en niinku paljonkaan skillejä tein, niin kuin hyvin tiedätte. Mutta sitten taas hiekollakin on 500 skillit, se on kyllä ollut hyvä. Ei ehkä skillaina, mutta ylipäätänsä CM:nä. Siihen on tullut varmaan silti Renato Sanchez tilalle, koska se on enemmän mun tyylinen pelaaja. Pelaaja CM:nä, mutta toi, niin kuin Thiago voi niin kuin suositella ihan lämpimästi. Että se on,
se ei ole mikään niin huono puolustaja, se on ollut aika, se on tosi hyvä viimeistele CMX, niinku mättänyt ihan hyvin maaleja, no ei mättänyt, mutta kuitenkin joku, olisikohan sillä 3 maalia muutamaan peliin, että se on aika hyvin CMX kuitenkin. Nyt pelataan kauniisti, siinä on Coman vielä, Coman, no niin. Menihän se pallo sitten maaliinkin. Okei, paita vaihtui tässä kesken kaiken. Mulla kävi tässä pieni moka, eli mä koitan nyt selittää tämän jotenkin sille kohtojärkästä. Tässä pyöritään gameplay taustalla, eli mä oon jo pelannut tämän pelin. Eli siis niin kun, mä oon täällä kuvaamassa Draft Glory-sarjaa. Mä en oo kuvaamassa sitä vielä, mut siis mullahan on tossa kamerassa, niin kun te näette, tossa tuli. Douglas Costa sai muuten debiuttimaalin tässä pelissä, niin kun, ihan näin by the way. En niin kun sitä, siis kyllä mä tän kuvasin, mut se, mä selitän nyt tässä parhaillaan. Eli mullahan on tossa kamerassa, mulla on siinä 2 akkua. Mä kuvaan niinku, kun niin se yksi akku ei riitä, niin mä kuvaan tyyliin 4 tuntia putkeen. Et niinku yhdellä mä kuvaan tän Rusty Bridge 1-sarjan, ja toisella sitten taas tän Draft Glory-sarjan. Ja sit mulla on 2 muistikorttia myöskin tässä, ihan sen takia, ettei menis sekaisin. Eli toisessa on niinku Rusty Bridge 1, ja toisessa Full Draft Glory. Ja niinku, mä vaihdoin ne akut silleen päittäin, mä olin vaihtaa muistikortin. Ja mä niinku aloin poistelin sitä tiedostoja. Tai niinku ehin poistan tän ekan, tai niinku viimeisen tiedoston tästä pätkästä. Eli tän, missä mä niinku oikeesti livessä ostin tämän loppupelin. Et niinku se hävis, ei voi mitään niinku. Mä tein mokan, okei, mä en voi sille mitään, mun on nyt pakko se ostaa tää niinku tälleen. Mä en muista mitä mä siinä itseasiassa puhuin tarkalleen, paitsi itseasiassa siitä. Se me tarvittiin missata, mitä mä niinku, tai siis kuvasin, mut niinku ei nyt tässä nauhalla enää. Että niinku mä en aio pelata tätä enää 3. peliä, ihan sen takia, et niinku toi ei luovuttunut missään vaiheessa, plus niin kun, tää kesti vähän turhan kauan, että mulla on vielä kuvattavaa niin tällä jälkeen se Draft Glory-sarja, missä kestää joku 2 tuntia ainakin, että niin kun, en mä nyt 3. peliä pelaa tänään. Skipataan tohon kohtaan, missä tulee vielä 5-0 maali. Eli täältä tosiaan Gonzalo Castro pelaa laidasta, sitten tulee Thiago. Ja Thiago aika näppärästi, että Karim Bellarabilta muuten puuttuu vielä maali, mutta ei puutu enää, siis aivan loistava veto Bellarabilta. Niin kun ei voi valittaa, mä hain just tuosta takakulmaan. Se olisi ollut parempi live-selostuksena totta kai, niin kun. Mä tulin tätä aika paljon itseasiassa, niin kun toi oli musta jotenkin siisti maali, plus vielä Pelarapin debyyttimaali. Tästä tuli 2 debyyttimaalia, sekä Kostalle että Pelarapille. Ja sitten voin sen verran spoilata, että niin kun tähän tulokseen tää peli päättyikin. Eli siinä vielä NS todisteeksi niille, joita se kiinnostaa. Eli tossa Draxler Man of the Match 2 maalia, Coman teki yhden, Costa teki yhden, Pelarapi teki yhden. Draxler myöskin syötti 2, eli se pelasi totta, ei kun se syötti anteeksi yhden ja Coman syötti 2, joo. Et niin kun helppo peli taas, 5-0 voitto, sit tuli match coinsia vielä. Ja niin kun näette 13 vetoa vastaan, 3-5-0-0 on rekordi myöskin tossa. Kutosdivarissa ei mitään isompia vaikeuksia. Ja eipä tässä muuta, nyt puhun nää loppupuheet tavallaan uudestaan. Että niin kun hyvin on mennyt pelit 5-0-0-6. Ja niin kun tästä jatketaan sitten ensi jaksossa. Mä oon kyllä tohon mun rekordi, vaikka itse onkin aika tyytänyt, 37-1-2, mikä on niin kun on aika bueno mun mielestä, ja toi season record on 25-1-2, koska niinku noin 12 peliä ja noin muut on niinku draftia pelattuna. Eli mä voittanut mun kaikki draft-pelit, ja toi titteli totta kai 4, ja 0.71 maalia päästetty vaan per peli. Se on aika vähän mun mielestä, alle 1 kuitenkin, aika reilustikin alle 1. Et joo, tästä jatkuu sitten ensiksi, mä pahoittelen, että loppu meni miten meni. Mä mokasin, mut sille ei voi mitään. Joka tapauksessa siitä huolimatta, jos sä pidit tästä videosta, niin tykkäämis, pistä kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Mun somet tuota videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Käytsikö siiskin ne, jos vaan kiinnostaa, mut ei siinä, mut siis video on, se on moro.